Moikka vaan! Mä oon takas farmilla Seinäjoen yrittäjäjuhlilta. Oli kivat juhlat, mutta ihana olla omalla tontilla ja aloittaa vähän hommia. Täällä on vielä näitä talvikuntoonlaitoja. Ja vihdoin on saanut siihen pisteeseen, että tämmöisiä viimeistelysiivoamisiakin mulla on aikaa, niin mulla on noita kaikenlaisia tiiliä ja sellaisia, niin mä laitan nyt ne lavalle ja vien ne yhteen paikkaan. Vihdoinkin sain nekin tehtyä. Ne on siinä monta vuotta kutsuneet minua, että siivoa tämä alue. Sitten seuraavaksi rantasaunalle. Mulla on sielläkin tiiliä ja sitten mietitäänkin koko lavan sinne. Missäpä oot Outi ollut? Oot vähän likainen. Toivottavasti se on hiekkaa eikä kakkaa. Mieli tekisi uusi äksä hypätä, mutta jotenkin toi ketteryys on vähän hävinnyt. Tässä on näitä flättiletkuja, jotka menee siis mansikkalohkoille. Ja se meni täältä ihan tuonne nurkkaan. Yleensä en ota niitä pois, mutta nyt mä otin kevättä varten pois, kun mä sitten kutsun yhden miehen siihen, niin saatan rannan puhdistaa. Joo, sen takia mä nyt sitten vetelin ne jo valmiiksi, sillä jos niitä ei oteta nyt pois, niin sitä ei tapahdu keväällä. Menen jatkamaan. Nyt on tullut. Tämä on nyt menossa kaasiksi. Tämä. Noin. Laitankin tuosta painot tähän, niin se ei toista. Joo. Tää sauna paloi vuonna 19 ja silloin oli mansikka-aika, kun sitten rakennusfirma rakenti uutta. Ja kysymyksiä oli niin paljon, mä en ehtinyt oikein antaa niitä vastauksia tai valvoa sitä, niin tommosen röykkiö jätti se rakennusfirma jätettä tonne. Pitäisi soittaa, että hei, tuutteko hakemaan? Jep. Mutta nyt mä jätän tän lavan tänne. Ja ihanaa, mä tykkään järjestyksestä, en kaauksesta. No niin, se oli vellikello soi sisällä, eli nyt sitten syömään velliä ja sitten töitä jatkamaan. Tähän pitää muistaa minun
porata reikiä. Ei tässä nyt onneksi vielä on niinku pakkaset kynnyksellä. Että ei jäädy toi vesi tonne. Joo, no niin, sit syömään. No niin, vellit on syöty jo monta päivää sitten ja päivä vaihtui uudeksi päiväksi ja upeaksi päiväksi. Ja nyt me lähdetään tästä tyttöjen kanssa sunnuntaipäivän puuhasteluihin. Vähän traktorihommaa ja vähän muuta hommaa ja kaikenlaista, mutta tässä on nukuin vähän pitkää, mutta on tässä 8 tuntia aikaa puuhastella. Eli aloitetaan. Ensitöikseni minä minä jo vähän tuosta sahasin, mitä tää on? Katkasen. Minä tästä katkasen valmiiksi tämmöisen tangon, kun pitää tehdä liukuovi tuohon yhteen varastoon. Pistetään nuo suojalasit, niin ei mene silmälasit pilalle. Se saa jäädä odottamaan siihen projektin seuraavaa vaihetta, mutta katkasinpa sen nyt tuohon valmiiksi. Seuraavaksi tyhjensin isoa varastoa ja vien kaikenlaista tavaraa toiseen varastoon talveksi, että saisi autoja tonne. Mä olisin halunnut tänne rakentaa vähän enemmän hyllyä tonne tänä syksynä, mutta mä en usko, että se nyt tapahtuu, niin mä nyt vaan laitan nämä tavarat sinne. Nyt ei tule oikein kansi siemenille. Mutta joo, tässä on taas yksi projekti. Mukava, kun ei projektit lopu. Karmeinta olisi, jos projektit loppuisi. Seuraavaksi tultiin Outin kanssa tämä huussin katto tekemään loppuun, kun tajus, että siellähän puuttuu palat, huovat puuttuu sieltä päältä ja liekö jo kastunut katto. Mutta ensimmäisenä mä vaihdin joka tapauksessa palokatteen, niin ei ole niin pimeä se vesi. Mitenkäs päin ne meni niin, että ne meni näin. Joo, mä laitan tänne jonkun verran nauloja, että talvi ei vie tätä. Ja sitten täällä on tää harja. Tämä mun huolestutti täällä, että se oli ihan paljas. Eli täällä niin tää harjaosa, niin varmaan on sisä. Ei se ole kyllä vielä kastunut, mutta pian olisi kastunut. En mä tiedä minkähän takia mä taittelin. No, ihan suotta. Leikataan sitten vähän lisää näitä. Hetkinen. No eipä sillä nyt ole väliä. Tässä nyt ei ehkä tarvitse ruveta kaunistelemaan tätä, mutta tehdään nyt silti. Ja vaikka se ei ensi kesänä vaihdukaan valokatteeksi tämä. No niin, eli nyt mä tämän harjaosan teen tällä lailla. Oho! Siinä on se kuoppa. Jep, sit vaan teen ton toisen puolen ja sitten lähdetään taas uuteen projektiin.
Tässä on nyt tullut tehtyä kaikkea, mitä mä en ole edes aina... Tässä on nyt tullut tehtyä kaikkea, mitä nyt en ole aina kuvannutkaan. Välillä jää kuvaamatta. Kävin vähän moottorisaha hommissa ja tämä kävi. Kaikenlaista. Mutta nyt mä sitten lähden hakemaan vielä illan päätteeksi peräkärren. Ja nyt minä sen kauniin luomuksen kävin hakemassa tuolta peräpellolta, ei kun tuolta metsästä tänne pihaan, koska sillä olisi vähän hommia täällä ja voisin sitä ruveta vaikka vähän kunnostaa. Laidat on lahot. Mulla olisi siihen jo puutavaraa se laittaa. Joo, tää peräkärryn tarinahan on siis sellainen, että isä on tän ostanut. Ja sitten olisikohan isästä jo aika jättänyt ja me äitin kanssa katsottiin, että tällainen romu täällä, että eiköhän myydä. Ja mä laitoin toriin tän. Rupesi puhelin soimaan. Mä että kuinka kukaan voi haluta tätä. Ja sitten mä tajusin, että siis hyvänen aika. Tämä on ihan toimiva peli. Kippi toimii, hyvät renkaat ja niin edelleen. Ja sitten me ei myytykään tätä, mikä oli tosi hyvä. Mä oon tätä käyttänytkin. Ja pikkusta kunnostusta vaan, niin siitä tulee upea peli. Mutta nyt on ollut päivä pitkä. Nyt mä lähden syömään ja. Tää oli siis sunnuntaini. Elikkä moi vaan.